on tosi turvallinen ja tosi mukava maa. Hyvä paikka asua. No, hyvä ja metsäinen. Ja meillä on täällä yleensä kavereita kaikille ja turvallista joo ja kauppoja on. Ja semmonen ihanan vapaa ja mukava ja turvallinen mun mielestä ainakin. Suomi on minusta kyllä paras maa, mitä tiedän, ja hyvä asuu. Täällä on hyvin luotoa hoidettu. No me käytiin katsoa Mikael Gabrielin ja sitten me käytiin ottaa... Eikö, oliks se? Eikö? Täällä Isaac Elliotin laulua ja sitten käteltiin Juha Sipilää pääministeriä. Ja ainakin syödä herkkuja. No en mä tiedä, kierrellä vaan ja kahtella mitä täällä on ja syödä tietenkin. Ainakin siihen tietovisaa haluaisin mennä ja koristelee niitä MasterChef junioreiden kanssa, niitä pipareita. Mä haluaisin, että tää pysyy turvallisena maana ja rauhallisena ja hyvänä eläin.